Tervetuloa Kelaamon sohvalle, lavastussuunnittelija Minna Santakari. Sä oot muun muassa lavastanut monta lasten elokuvaa, muun muassa Risto Räppäijät. Mitä lavastussuunnittelija oikein tekee? Niin, 3 ensimmäistä Risto Räppäijää elokuvaa, en niitä myöhempiä sitten sen jälkeen, mutta Onneli ja Anneli elokuvia nyt viimeksi. Aivan. Lavastussuunnittelija vastaa siitä elokuvan koko visuaalisesta kokonaisuudesta. Tietysti se on yhteistyötä, siinä on mukana ohjaaja ja kuvaaja ja usein vielä puhuista vastaa erikseen pukusuunnittelija. Mutta miljööt, kaikki mitä rakennetaan, kaikki kuvauspaikat mitkä valitaan, mitä niille tehdään, miten niitä muokataan, miten lisärakennetaan, mitä kuvataan studiossa ja mitä sinne rakennetaan. Kaikesta siitä vastaa lavastussuunnittelija. Ja se työ on siis pääasiassa taiteellista työtä. Et siinä on kaikista tärkeintä se, että miltä se elokuva näyttää, mikä se elokuvan maailma on, mikä se visio on, mikä on väriskaala, mitkä on tunnelmat, mitkä on ne miljööt. Jos ajattelee elokuvaa lajityyppejä, genrejä, niin se on niin kuin hirveän iso kirjo, että miltä se voi näyttää ja mikä siihen vaikuttaa. Miten sä oot päätynyt lavastussuunnittelijaksi? No, mä oon opiskellut taideteollisessa korkeakoulussa lavastustaidetta. Ja se on se ainoa semmoinen korkeakoulutasoinen koulutus Suomessa. Mutta se on ihan perinteinen vanha koulutus ja silloin tosiaan, nythän puhutaan Aalto-yliopistosta, taideteollinen korkeakoulu on yhdistynyt monien muiden korkeakoulujen kanssa ja elokuvataiteen ja lavastustaiteen laitos on nykyään se kotipesä, missä näitä voi opiskella. Mutta sitä ennen, että mä aloitin opintoni Helsingin yliopistossa taidehistorialla, mutta sitten jotenkin aloin kaivata semmoista enemmän omaa taiteen tekemistä ja päädyin sitten taideteolliseen korkeakouluun. Mutta näissä hommissa ja koko tässä ammatissa on ollut tosi paljon hyötyä just niistä taidehistorian opinnoistakin. Onko sulla jotain vinkkejä antaa nytten tuleville lavastussuunnittelijoille tai nuorille elokuvan tekijöille, jotka on tekemässä esimerkiksi ensimmäistä elokuvaansa? Joo, no ensinnäkin se, että jos miettii, että mitä elämässä haluaa tehdä nyt, tädin neuvot menee niin, että kannattaa suunnata sitä kohti, mistä oikeasti tykkää. Jos on innostunut jostain asiasta, niin se ei tunnu työltä ja sitä jaksaa tehdä enemmän kuin ikään kuin työpäivän verran. Ideaalihan se on ihanaa, jos ikään kuin, harrastuneisuus ja työ yhdistyy. Totta kai siinä on sitten kääntöpuoliakin, että joskus tulee tehty liikaa ja näin. Ja näillä aloilla tietenkään toimeentulo ei ole mitenkään hirveän turvattua, eikä sellaista takuuta siitä puolesta ole. Kannattaa harrastaa taidetta ja kannattaa jotenkin niin kuin suunnata sitä kohti, mistä on kiinnostunut. Mutta lavastustaiteessa on kysymys hirveän laajoista asioista. Et totta kai siinä on kysymys miljöistä ja niin kuin puhuttiin, niin tunnelmista, väreistä, kaikista tämmöisistä historiallisista aikakausista. Mutta elokuvaa tehdessä saa usein jonkun uuden maailman ikään kuin lahjaksi. Ja siinä ennakkosuunnitteluvaiheessa sit paneudutaan sen maailman elementteihin, että mitä tämä kaikki, mä en nyt osaa sanoa hyviä esimerkkejä, mutta mä oon ollut esimerkiksi aikanaan tekemässä sellaista elokuvaa kuin Koirankynnen leikkaaja. Ja se sijoittui siis sodan jälkeisiin vuosiin tämmöisille tukkisavottotyömaille. Niin siinä tuli tutustuttua kokonaiseen maailmaan, niin kuin mikä liittyy metsätöihin ja sodan jälkeisiin tämmöisiin hätäaputyömaihin ja köyhyyteen ja suomalaiseen elämäntapaan. Kiinnostavia asioita. Todellakin. Tuhannet kiitokset tästä ajasta. Kiitos. Kiitos.